nytten ois uuden Stilbreidot videon aikaa, koska te muistatte varmaan, kun jos te katsoitte viime osan siitä videosta, te varmaan muistatte, kun mä sanoin, että mä teen toisen pitemmän videon, koska toi on vähän lyhkänen. Joten tässä mä teen niinku vähän tavallista pidemmän, mitä mä oon normaalisti tehnyt. Mä yritän tehdä tästä 20-minuuttisen varmaan. Mutta me jäätiin siihen, kun me yritettiin rebirttaa ja rahaa piti kerätä. Eli nytten meillä on melkein tarpeeksi rebirttiin, enää 100k. Me saadaan rebirt täyteen. Ja me saadaan nytten kurset spinni. Tai en mun spinnata. Mutta jos te näette, että tää on kuvat, jos te näette, että tää on tullut, niin mä oon kuvannut tän. Tää tulee ensimmäisenä varmaan. Mutta tosiaan mä äsken kuvasin tommosen Braidot Evolution jakson. Se oli ihan hauskaa pelata. Mutta en paljasta sen enempää. Te voitte mennä sitten kattoo sen mun YouTube-kanavalta sen toisen Braidot Evolution, ensimmäisen Braidot Evolution jakson. Joten mä voisin aluksi ostaa tästä tämmösen Pero Cello Lemon kello. Ja toi on tommonen Kurset, uusi mutaatio, Kurset. Tämmönen, tää tekee 1,4k sekunnissa. Tämähän on ihan hyvä oikeasti jopa. Tää niinku on meidän rahantekijä, eli me voidaan vaan täällä koittaa stilata muilta ja samalla ottaa, että meidän pitää myös varata, että ei stilata, kun toi on meidän paras tällä hetkellä. Mutta miksi mulla näkyy vaan pelkkä pää täällä? Oho, taas mun peli jääty ja me mennään varmaan nytten tonne New Player Server. Varmaan lukee kohta. Mikä uusi Braidotti on tulossa, mutta tossa oli Jingle Strawberry Elephant. Mut tosiaan yritetään tässä saada meille se eka rebirtti valmiiksi. Ja koitetaan saada vähän kehiteltyä meidän biisiä. Enää vähän, niin me saadaan meidän rebirtti valmiiksi. Mutta mua kiinnostaa, millainen tästä Dualis Machinasta tulee. Mua oikeasti kiinnostaa. Me voitais ottaa Shopista jotain. Mä en varmaan vielä osta. Yeah. Joo, me ei päästy. Missä meidän biisi? Tossa. Mutta kuten viime jaksossa sanoin, mä koitan fiksata mun kameran. Me saadaan rebirttaa, eka rebirtti. Mun pitää kuvata varmaan vähän lähempää. Ottakaa hetki. Ei meitä stilata. Ei, onneksi oli vaan Vomporolla. Nyt pitäisi vähän paremmin näkyä, mutta tästä Rebirt eka NYT. Jee. Seuraavassa Boneka Ampalapua. Koitetaan saada Bunnyman täältä. Buffaball. Tää on oikeesti tosi harvinainen. Tai no ainakin mä oon kuullut, että tää Buffaball on joku harvinainen legendaarinen tyyppi. Ei me ei päästy, me ei keretty. Mut mitä vielä 1000 saa? Ostan tämmösen Boneka Ambalaboo. Mitä? Mä menin indeksi vahingossa.
Rebirttämiseen tarvii Boneka Ampalappu ja Pyrpyrpatapin ja 150 miltsiä, ei kun 1,5 miltsiä. Mä en tiedä miten se tulee onnistumaan, mutta kyllä me varmaan tässä jaksossa toi toinenkin rebirtti saadaan, koska no, miksei? Koska mä ajattelin tehdä tästä vähän pitemmän jakson kuin normaalisti. Me varastaa täältä. Prip, prip. Very, very bicus, dicus, bombicus. En mä mitenkään saa tätä beisille. Me oikeesti saatiin se. Mitä? Mitä vitsiä? Joku varastaa sitä, sä et saa sitä, hei. Sä et saa sitä. Tää on mun bri bikus. Beri bikus bombikus. Meno. Näkyyks te näette mun... Kattokaa hei. Tuolla on toi peili, tuolla kattokaa sinne. Nyt mä saan rahaa vähän itsellemme. Niin saan parempia tyyppejä. Mä melkein joudun ton. Joo, me ei tulla ikinä saamaan tota. Mä tiedän. Hei, tää on tuossa täällä beississä. Mä en halua tätä mun beissiä. Please be done this. Very, very bicus, dicus, very, very bicus, dicus, bombicus. Oho. Kärpänelle. Very, very bicus, dicus. Hyi, se menee mun lampuun sisällä. Mä en tosta tykkää. Mä en tykkää tossa mun lampulla käydä. Kärpänen lentelee. Mitä 30 miltsiä? Pitäisikö ostaa tämmönen? Mä otan paremman tyypin. Mä pystyn ostamaan nyt tän Pyrpyrpatapimin, joka kuuluu tohon meidän rebirttaamiseen. Täällä on George. Mutta jos tää tulee ekana, kun se Bride Evolution video, niin älkää ihmeteltä, koska mä kuvasin eka ton Bride Evolution videon, mutta tää tulee varmaan nyt ekana, koska te varmaan tykkäätte katsoa enemmän tätä kuin mun Bride Evolution juttu. Täällä blip. Oranku. Stila. Stila. Mitä? Miten ne saatiin tää? Jee, mä oon niin iloinen. Me saatiin vihdoinkin oikeesti joku hyvä tyyppi. Mutta kuten viime videossa, menen hetkeksi AFK. Mä en enempää jaksa AFK:ta. Yrittää. Koska... No, näkyykö mä äsken täällä? Näkyykö mä äsken tossa? Mitä kohta tarkistaa, mutta orangutiinia näsi. Meillä on paljon rahaa. Meillä on niin paljon rahaa. Mä en tiedä kuinka pitkä tästä videosta tulee olemaan. Oho. Täällä on Halloween base. Mua harmittaa, kun mä en ollut silloin vielä paikalla. Mä en silloin pelannut, tai no kyllä mä pelasin Stilla Braidottia silloin, mutta mulla meni kaikki melkein ohi, kun mä olin lomalla tästä pelistä, niin siksi missasin tuon basen. Sepäs on Vempulla 432 aika paha.
tehdä semmonen haaste itselleni, että kun mä äsken kuvasin Braidot Evolution jakson, ja nyt mä kuvasin niitä Steel Braidot, niin pitäisikö mun vielä tän jälkeen Minecraft-video? Mitä oisitte mieltä? Tulis 3 minuuttia, 3 videota samaan aikaan. Oisko kova? En mä ehkä Minecraftia vielä, kun mun pitää mun pitää vetää tonne. Mitä mä selitän? Niin mun pitää mun pitää tallentaa tää. Mä en halua, että toi horastaa, mutta mun pitää niinku silleen. Niin mun pitää. Mitä mä olin sanomassa? Mun pitää julkaista nämä. Sitten mä voin poistaa ne, että mulle tulee lisää tilaa. Ja sitten mä voin taas julkaista. Mä oon vaan Pokemon-korttipakaan. Tuleeko mitään hyvää? Ei tullut. Miksi mä avasin videolla Pokemon-korttipakaa? Eikö oikeesti? Hei. Pokemon-kortti. Pitäisikö mun rupea tekemään Pokemon-korttivideoita? Ei, en mä tee. Mutta tää on toivottavasti ainakin riittävän pitkä. Mä koitin saada tehdä tästä pitemmän, mutta jos mä vielä teen tästä Minecraft-videon, niin mulla loppuu ihan tila kesken. Joten jos te tykkäätte videosta ja tilaatte kanavan, ja tänään mä saan 90 tilaajaa täyteen, niin mä voin tehdä vielä tänään Minecraft-videon. Sovitaanko sille 1 tilaaja niin Minecraft-video? Olisiko kova? Mutta tähän väliin se on moi moi!